niin, hei vaan. Mä oon tosiaan Merja Hiltunen Blonde Kansoi. Ja minusta on mukava tulla aina tänne Fennoa-päiville. Täällä tapaa kollegoita ja tutustuu uusiin ihmisiin. Ja mä tykkäsin tämän päivän ohjelmasta kyllä kovasti. Että täällä oli Fennoa-laiset esillä tosi hienosti. Ja niin kuin ikään kuin kertovat niin kuin omasta näkökulmastaan niin kuin asioita. Että minusta on kiva tavata myös aina fennoalaisia täällä näin. Ja kaikki, mitä mä oon käynyt kysymässä tuolla standeilla, niin on saanut vastauksia ja ehdotuksia ja yhteydenottopyyntöjä. Että kiitos kovasti. No, mulla on ainakin jäänyt päivästä se, että tämä verkostoituminen on tosi mukavaa täällä näiden jo olemassa olevien ystävien ja uusien ystävien kanssa. Ja sitten se, että kaikki slaidit on oikeastaan sitä, mitä itsekin ajattelee just siitä niin kuin kasvusta ja kaikesta semmosesta, että oli kyllä tosi mukava kuulla sitä, että muutkin on samaa mieltä kuin itse.